No, ei oikein päästy vaarallisille paikoille oikeastaan koko peliaikana. Ja ei sitä myöten saatu sitten maaleja. Jäsi jotakin yhden maalin, mikä riitti tänään voittaa. No, tämä kääntyy vähän liian usein nyt sitten jäsikon tällainen. Monesko peli tämä nyt oli neljäs peli tälle vuodelle. Ja tämmöisen maalintappioita tulee. Ja... Mutta ei mä voi olla kylpeä jätkistä, että kuitenkin niitä tokapuolelta vietiin tuossa ihan koko ajan muutaman pistohyökkäyksen pääsi jäsikon tekemään. Että... Tämmöistä on. Meidän pitäisi vaan tehdä maaleja. Että tämmöinen kenttä, niin kyllä me pitäisi päästä haastamaan tietenkin maalivahti vähän enemmän. Että... Ja pikkusen prässäämään topparita enemmän, että siellä kuitenkin virheitä tulee, mistä virheistä olisi saattanut tulla niitä mahdollisuuksia. Niinkö tulikin muutama puolittainen, niin, mutta SIK teki tänään yhden maalin ja voitti peli. Kiitos. Lehdistä voidaan esittää kysymyksiä. Mistä johtuu, että ette päässeet maalipaikoille? Oliko se teidän huonoutta vai SIK:n hyvyyttä? No en mä tiedä, oliko se SIK:n hyvyyttä. Kyllähän me oltiin ainakin eka puolella pikkusen ehkä anemisia tekemään semmoisia niin aloitteellisia juoksuja sen linjan taakse ja repimään sitä linjaa auki, että me oltaisiin päästy edes haastamaan semmoisen tilanteen, että me päästäisiin yrittämään maalintekoon. Mutta toisella puolella se oli pienistä aina kiinni, että keskitykset, että meneekö ne kohille vai jääkö ne ekan miehen, niin nyt ne jäi vähän tuohon puolitiehen, että sinne ei tullut sieltäkään sitten vaarallisempia tilanteita. Tuossa lopussa myös pitää vaan aggressiivisemmin panna palloa boksiin ja toivoa, että sieltä sitten jotakin sattuu, mutta me ei saatu sitä tehty. Tuliko tauolla jotakin muutosta, kun teillä oli pallonhallinta kuitenkin sitten toisella jaksolla? No me nostettiin pikkusen tuota linjaa ylemmässä, että saadaan vähän sitä prässättyä vähän korkeammalta sitten SIK:n puolustus. Se auttoi, että me saatiin sitä pelihallintaa ainakin itselle, mutta ei saatu maalle. Miten toi kenttä se tuntuu? Oliko se niin märkä, että se jollain lailla vaikutti peliä? No ei se vaikuttanut. Hyvä oli, vähän liukas, mutta niin nämä kaikki liukkaita kenttiä. Hyvä se oli, hyvä pelaa. No aloitettiin mun mielestä hyvin ja varsinkin eka puoli, joka pystyttiin pelaamaan. Pidettiin palloa ja löydettiin niitä oikeita tiloja ja saatiin tilanteitakin sitä kautta. Ja eka puoli aika hyvää. Tokalla ehkä vähän en tiedä oliko kärsivällisyyttä sit vaan tarpeeksi vai mikä ei oikein niin kuin ehkä vähän turha helposti luovuttiin pallosta ja sitä kautta Keminkin sai sit niin kuin vähän painetta meidän päähän, mut hyvin puolustettiin, ettei sillä tavalla niin kuin Kemi saanut oikeastaan tilanteita luottoa, että pari keskitystä ja nekin saatiin aika hyvin purettua kaikki, et hyvä matsi, tyytyväinen. Hieno voitto, viimeinen peli keskuskentällä. Täällä on tapahtunut paljon asioita ja tämä joukko on kasvanut hienosti yhteen ja uudet pelaajat päässyt jo tällä kaudella tunteessa, mikä legendaarinen paikka tai mikä fiilistää pelata meidän loistavien fanien edessä. Pelistä eka jakso, kun me maltettiin syöttää hitaan hyökkäyksen kautta, jaksettiin syöttää palloa, joka kerta luotiin jotain. Tokalla jaksolla ainoastaan mikä oli ongelma oli se, että Kemi laittoi niin paljon jätkiä hyökkäämään ja niin ylipelasi sen hyökkäämisen, että totta kai kun me voitettiin se pallo, niin meidän oli pakko yrittää nopeat hyökkäystä ja tänään se ei ihan mennyt siitä läpi ja sitä kautta Kemi sai taas uudestaan sen pallon haltuun, mutta en mä nähnyt, mitä Kemi olisi pystynyt tekemään tänään maalin, että vahva puolustustyöskentely koko joukkueelta. Kiitos. Meistä voidaan sitä. Sä oot parantanut peliä niin kuin sikajuoksua, joka mikä sillä on taustalla, mikä on sen salaisuus. No en mä tiedä. Totta kai kun pelaa koko ajan tai semmoinen, ehkä, no itseluottamus ehkä kasvanut, kun saanut pelata ja huomannut, että on niin kuin pärjännyt hyvin ja sit taas kun paranee otteet sitä kautta, sit taas huomaa, että niin kuin pärjää aika hyvinkin ja sit taas vähän niin kuin oikeastaan varmaan itseluottamuksen kasvu ja ehkä, no siis sellainen ehjä talvi, mä sain treenata, pystyin treenaamaan, pysyin kunnossa koko talven ja mun mielestä mä oon kuitenkin niin kuin ollut aika hyvässä kunnossa koko niin kuin talvesta lähtien, että en mä ainakaan itse niin kuin ihmettele. Miten sä sivuottivität se, että Penni on ollut? No siinä on monta syytä, että mä näen, että se viime vuoden
jatsilaina, auttoi paljon, että Peni pääsi iso rooliin siellä. Vähän uudella pelipaikalla, pelasi hienosti siellä. Ehjä talvi, plus sitten nyt, että se miksi Peni on koko ajan parantanut pelaamista kauden aikana, se menee ihan käsikädessä siihen, että me ollaan joukkueena parantunut sitä pelaamista. Ja sitä kautta meidän yksilöt alkaa näyttää paljon paremmilta, että niin se menee. Mutta tosi iloinen Penin puolesta, että kova duuni tekee. Ja se on oikeastaan tämä koko joukkue, se on hienoa siellä, että siellä jätkät menee eteenpäin, ne haluaa mennä eteenpäin, ja se on hieno juttu. Milläs noita maaleja saadaan lisää? Paikkoja kuitenkin oli tänäänkin. Paikkoja oli tänäänkin, että se on ehkä semmoinen pieni kylmäpäisyys siinä ja kaikki, että ja sitten se on myös vähän katsoa historiassa meidän joukkue, että me ollaan vähän tämmöinen, että voitetaan se 1-0. Että sen voisi tietysti helpommalla, kun tekisi sen toisen kolmannen maalin siihen, niin pelit ei olisi niin jänniä loppuun asti, mutta se on vähän meidän joukkueen, ehkä vähän joukkueen tapa, ja siihen me ollaan treeneissä paljon kiinnitetty huomiota, että me tehdään se eka maali, miten me voidaan tehdä se seuraava maali ja sitä kautta, ja edelleen pojat tekee niitä oikeita asioita, eli me päästään niihin paikkoihin, nyt se on vaan, että me otetaan, että se on näin pienestä kiinni, ettei tule sitä 3-4-5 maalia jossain, mutta jokainen 3 pistettä yhtä arvoisa voitto ihan samalla, miten se tulee. Miten sitä tapahtuu, sinä sanotaan 60 kohdalla? Olette jo pahasti alanneet. Joo, siinä tuli just se, että kun Kemi oli niin oli 2 topparia puolessa kentässä. Kaikki muut oli meidän viimeisessä puolustuslinjassa. Kun me voitettiin, se me yritettiin pelata Roope läpi ja se ei ihan mennyt läpi. Sitä kautta Kemin topparit voitti sen pallon ja ne pystyi heti taas pelaamaan meille sen, niin kuin, tai pitää sen paineen. Mutta niin kuin Penni sanoi, niin muutama keskitys, minkä jokainen joukkue aina saa. Pojat puolusti sen hyvin ja kävi se, että ei me oltettu ehkä syöttää se 1-2 syöttö omille, miltä me oltaisiin saatu kontrolloidusti nostettu koko joukkue ylemmäksi. Ja sitä kautta me oltaisiin pystytty pitämään se Kemi puolella se pallo. Me yritti niin nopeasti ratkoa niitä tilanteita, että ne ei päästy itsekään ylös sieltä. Mutta hyvä puolustusarvo. Mitä sanoo Kemin joukkueesta yleensä? Kemin joukkue, en yhtään ihmettä, että me on näin korkealla täällä. Ja jos Kemi vasta ei pelaa joukkueena, niin kun me pelattiin joukkueena erinomaisesti, niin tulee vaikeuksia. Että Kemillä on, niillä on vauhtia, niillä on peli Kemiä vastaan hirveän levotonta koko ajan, kun siinä mennään periaatteessa päästä päähän. Mekin mentiin vähän välillä siihen mukaan. Ja sen takia se tuntuu, että on vihdyttäviä pelejä varmaan yleisölläkin sillä lailla. Mutta Kemi on vahva peli-identiteetin omaava joukko, joka haluaa mennä eteenpäin. Ja on vähän laatu yläkerrossa, on hyvin pelaajia siellä ja kaikki. Että ihan ansaitusta näin korkealla. Mutta kyllähän tämä ajoitus pidettiin tänään aika hyvin kurissa kyllä. No, se kertoo meidän joukkueen tasosta, että mikä tämä on, että monta pelaajaa on tullut koittaa meidän joukkueet vastaan ja meidän pelaajat on pitänyt ihan totta. Hän on erinomainen pelaaja, mutta tänään hän ei edes nähnyt sitä koko kentällä. Kerran pääsi puolesta kenttää karkaan, mutta muuten en nähnyt koko pelaaja. Pikkupausissa mä näin sen päivän. Siitä kun on tarjottu. Ellei edes tullut muuta kysyttävää, niin kiitos. Meidän kerho.